about in the second corner or something like that, but we will have a look. Our photographer and video man, be careful. He promised that this caravan is upside down after 2 minutes. Saarikivi ajaa yhden kierroksen ensin vähän niin kuin näyttömielessä ja sen I think he do it near in starting area, photographer. I think near in starting area. One round and then he do it. No me jännitetään, meneekö Volvo ennen kuin asuntovaus. Se on niin kuin seuraava jännityksen aihe. Koita kaataa siellä, missä on valokuvaaja Saarikivi. Nyt olisi hyvä paikka. No mennään. Näytä niille. Kaadatte! Saarikivi, me haluamme kaatoa! Kaatoa, Saarikivi! Hyvä, Saarikivi! Hyvä! Se meni niin kuin odotettiin. Hyvä, Saarikivi. Se oli juuri mitä pitikin. Tämä oli leikkiä. Vähän sammuttakaa kuitenkin sen varmuuden vuoksi. Ei ole tietysti hirveätä vahinkoa satu, jos Saarikivi sinne palaa, mutta sammuttakaa nyt kuitenkin. Varmuuden vuoksi sen vaimo kuitenkin valittaa sitten, että sinne sitten poltitte sinne Suonenjoelle. Ja sen mä sanon, että ei olisi voinut paremmassa paikassa. Ruutulipun kuvaaja ei ole missään tapauksessa enää voinut olla yhtään sen lähempänä tuota tilannetta. Se oli kyllä niin täydellinen paikka. Me kyllä alustavasta jo vähän sovittiinkin, että se olisi just toi paikka, mutta ei me sovittu, että se vetoautokin kaatui, että se tuli niinku ekstrana siihen kaupan päälle, siksi piti vaan kaataa pelkkä vaunu. Näitä kahtoja siitä sitten tiedoksi silloin juhannuksen alla tuolla Kemorassa vaikka millä mitalla. Viime vuonna häviätistä kakkonen KLT-luokan SM:n ja kakkonen Pettisinkilähän oli ykkönen, eli siinä on nyt ykkös kakkoskaverit tuolta SM:n puolelta vierekkäin. Sitten siitä lähtee Tapani Holma numero 32 tuosta kolmosradalta. Nelosradalta lähtee numero 31 Mikko Halinen, VV1303S. Ja sitten tuolta ulkoa Jorma Viitala, VV411, suosimellinen näköinen lepakkoauto, taksimallinen Volkari, mutta kovaa kulkee todella rajusti. Kulkee tuolla lentokoneen mekaanikon ajokki ja tuossa kilpailujohtaja Jorma Saarikivi, yksi kilpailujohtajista Jorma Saarikivi ihmettelee, että miten nuo autot otetaan. Noin eli neljästä rivistä oli tarkoitus Toni, lähteä, mutta ei siinä mitään lähdöjärjestelijät varmasti tietävät systeemin tuolla ja hoitavat nuo autot tuohon lähtöpaikalle oikein. Elikkä tarkoitushan oli se, että neljästä rivistä, kolme siitä edestä, sitten siitä välirivistä kaksi ja sitten taas kolmannesta rivistä kolme ja takimaisesta rivistä kaksi. Elikkä sillä lailla, että siihen jäisi myöskin takarivin kavereille mahdollisuus lähteä tuossa välissä vaikka kellaan. Ja tuossa kilpailujohtaja kertoi, että tuo lähtöpaikka, lähtöjärjestys otetaan tuossa uusiksi, elikkä lähdöjärjestelijöille. Tieto, että kolme autoa eturivistä, kaksi autoa kakkosrivistä, sitten kolmannesta rivistä kolme autoa, neljännestä rivistä kaksi autoa. Tämä on kuulemma tuo sovittu järjestys. Minä en tähän puutu sen kummemmin, kerroin vaan, että mitä kilpailujohdolta tuolta kuulin. Joka tapauksessa siitä paalupaikalta on lähdössä Pentti Sinkkilä, jolla on kokemusta vaikka toisille jakaa, ajaa tuolla Timon Volvo 240 kuutiotilavuutta 2,7 litraa ja hevosvoimia noin 300 kappaletta. On KRT-luokan Suomen mestari vuosina 1991 Pohjoismaiden mestaruuksissa. Kakkonen 89 oli kansallisessa ykkönen ja Skandinaavian mestari 89 tukijoita. Kummassa iskoo Jokolama, Sinmat autonalusterät, traktorihöylät, Timos Motor ja SS-pyörä. Eli kaverilla on kyllä kokemusta vaikka kuinka paljon ja myöskin tuota merittiä. Petti Sinkkilä kertoi muuten tuossa, kun häntä haastattelin aamupäivällä, että hän lopettaa tämän kauden jälkeen ja että tämä päätös pitää, eli koko kalusto, kuljetuskalustoa myöten on myytävänä. Näinköhän tuo Pentti sitten myy myöskin nuo mekaanikkonsa tuon kaluston mukana. No, mene tiedä.
Sitten Ari Immonen lähtee sisään vierestään, 34-vuotias kaveria, ja tuolla Ford Escortilla 2,4-litrainen kone, tehoja noin 220 hevosvoimaa. Erittäin kova kaveri, kakkonen SMissä viime vuonna, toista vuonna 96, 89 BMissä 12 ja 88, kun ei ajettu vielä Suomen mestaruutta, vaan ajettiin Suomen kupin ja hän oli neljäntenä. Sitten Tapani Holm lähtee siitä 300, jos tuo järjestys tuossa pidetään. Tapani Holm erittäin kova kuljettaja Helsingin Uudenvaltiolle, että 32-vuotiaan rikkiharjoittaja, siellä on punainen valo. Siinä on ja sitten lähtee siitä Jorma Viitala, joka on täynnä tulta ja tappuraa saa Tikkilän kantaansa. Jorma Viitala tuossa kertoi aamulla, että eilisten aikaajojen ja harjoitusten perusteella hän ei tiedä ihan viimeisillään ajanut ja nyt sitten mennään Keolassa. Ari Hiponen on nousemassa kovasti kieltä, mutta on kolmannella sijalla ensimmäisen nousemaan. Eli Jorma Viitala tuolta Härmän suunnasta, Petti Tikkilä täältä Tuonenjoelta ja sitten numero 2 Ari Hiponen. Tässä on tuo kolme kärkiä, sitten numero 31 Mikko Malinen, joka on erittäin hyvä lähdönnolta Värtäjärven Saarenvarissa otetaan, eli hän on siinä neljännellä sijalla. Numero 32 Mikko Malinen on Kolmikkoa. Seuraava Volvo on joka tapauksessa Arto Mölleri, vaikka vähän ei vaan tekstiveli. Jatkehan se on, joka ei minun listassa ole, mutta hän on kuitenkin mukana. Eli jatkehan laajenee tuolla Volvo 240. Eli tässä on liittynyt tuo virkeellisikari, mutta ei tässä huoleen kirjoittaa. Maan kanssa lehtiä jatkaa, eli kyllä täällä ihan hyvin mennään. Kahdeksan ratakierrosta, kahdeksan tiukkaa ratakierrosta. Eilen puhuttiin 10 kierroksesta, mutta siinä tuli sitten tuollainen päätös, että pudotetaan kaksi kierrosta pois. Katsomaan tätä KRC-luokkaa, katsomaan sitä Rautun luokkaa.
Ja jatkaa vielä
kamppailua seuraavissakin osakilpailuissa. Tuo oli aika yllättävää, että Oosenuun lähti sitten näinkin nopeasti kärkeen. Siinä tietysti oli tuo työntäminen, josta Oosenuun menetti, kun hän osui ahdinkalaan. Näin ottaa voiton sitten Oosenuun, joka menee jatkoon B-finaaliin. Eikä Miikkulainenkaan ihan ehtinyt, hän jarruttaa viimeisen päälle. Pystyy justiin pitämään auton linjan. Tämän erään kumpi menee jatkoon. Tällä hetkellä minä johdan Iversen ja minä. Me ollaan hyviä Iversenin kanssa. Saarikivi ja Hansen Pantto on sitten vähän paperia. Mutta eikö se siitä vielä irtoa 34. On siis Tauli Mättiin, jolle tietenkin kaikkein eniten toivomme tätä voittoa tästä erästä. Tämä on suomalaisen kuljettaja, niin kuin varmaan jokaisen nimi sanoo. Mutta Tauli on tällä hetkellä kolmantena. Voitaisiin Sauli löytää jotakin linjoja, ei toi niin kovaa mene toi Iversen tuossa edessä. Mieluummin jarruttelee, vauhtia niin kuin jarruttelekin menee varikolle. Sitä mä ajattelin, että jotain hämminkiä oli. Ja pätti on toisena. Hyvä pätti, nyt työnnä sieltä menemään. Ei vielä riittänyt vauhti, kyllä toi Petro on kyllä vähän nopea auto, niin kuin näin. Se oli vähän liian nopea tähän omaa, mutta erittäin hyvin ajaa Sauli pätkinyt. Hän on päässyt oikein elämänsä vireeseen tässä finaalissa. Ja tuota haluaa näyttää, että täällä pikkuisen järjestelee noin. Ehkä vähän vielä joustavammin. Ja nyt sillä lailla upporikasta tai rutin köyhää, kun viimeiset kierrokset lähtee. Nyt on vielä 4 jäljellä, mutta sitten kun on yksi, niin anna mennä vaan just noin, mutta mä tarkoitan. Upporikasta tai rutin köyhää, kun rutin köyhää, mutta puhuttelisit seuraavalla kerralla ja vähän pisemmälle, kun päästään. Hän on ajatuksella oikeasti. Ei ole mitään menetettävää tässä, jos ei voita C-finaalia, niin se on aivan sama sitten, niin jääkö siinä viimeiseksi tai toiseksi. Kyllä nyt näyttää todella sinulle. Lassi on menossa korjaan. Erot on silmin nähtävät, eikä pätkikään enää ylitä samalla tavalla kuin äsken. 27 jalossa on Jari. Thank you.
ruutulipulle tullaan. Voittaja on siis ja jaa, Viron kohde oli kuulemma Viljama. Mä hävisin ihan mielelläni. Joo, tämä pitää ne. Viljama on vaata koirat. Ehenä. Ihmeen tappelukumi ottaa koirat. No niin, näin on 30 Paven Novotnin myöskin maalista. Ja käännämme jälleen katsemme tuonne B-finaaleihin ja Divisiona 1. Vastuu. Jussi Ratkuhana nyt. Me luotamme Jussiin. Ja toivotaan, että hän nyt pistää tuolta pökköä pesään, että ajaa täältä itsensä A-finaaliin. Lähellä ollaan Jasko Markulakin jännittää varmasti Jussin puolesta. Jasko, jota on tullut ilmaantoon ja näin lähti tarkkuun sieltä 110, kun se oli just hetkinen, kuka se oli. Kuopio, ja jälleen lähdetään uudelleen, että punainen. Vihreät ja metsät. Esko Mäkisellä oli aika hyvä lähtö. Nyt mä tekee jotain tilaa ilmeisesti. Ja Esko pyörähtää pahaksi. Ja nyt mennään hyvin. Nyt mennään hyvin, Jossi Ratkuu! Hyvä Jossi! Ja ystävät on melkein. Nyt kun hän pitää hermonsa kurissa, niin hän menee A-finaaliin. Kierrosta on kohta jäljellä. Hyvä lojaa, kun on tarvitaan jo erinomaisen hinnoja. Johtaa on vaan noin puoli kierrosta, ensimmäisen kierroksen. Täällä on tarvittettu kilpailu. Tilanne ja hienosti Jussi Ratkuu, on varmaan. Siellä on tippalla varmaan. Aina päättyy, Ratkuu varmaan tuolla ohjaamossa jo nyt. Kun pitää vaan hermonsa kurissa loppuun saakka, eikä pyöräydä enää enempää. Hyvä aika heinätä finaalia. Kintissä nähti nytkin ja mä huomasin. No kuule, kintissä joskus käy toisinpäin sitten. Ratkuu sai vähän kintiseni nyrkkiä vielä. Siinä on ollut Ratkuu ja Kintiseni välillä jo aiemmin tänään vähän pientä riitaa. Ja nyt se jatkui sitten tässä 17 lasten Eerikkoon välillä. Suomalainen on siis A-finaalissa, kun on Jussi Ratkuu. Ja meillä on varmasti
kaksi kamppailua on nyt menossa. Manu Jokinen, Antaro Nikkinen. Ja Manu siinä edellä. Tänään tässä vaiheessa, kun toisena on 105 ja on
toi on edelleenkin hyvä suoritus, kun Seinäjoran Lee on kolmannella tilalla tuolla heikompiteollisella Opelillaan. Ja muistetaan, että Rasmu ajaa nyt kuitenkin A-finaalista ja täysistä EM-pisteistä itselleen. Niin otetaan tästä pian puhtaan
kiinni, kun hän kävelee kohti varikkoa. No, not the best day final in your life. No, but I shall tell you one thing. It's not Jussi, Rasku, stop driving. I stop in between, I promise. Hän, niin kuin äänestä kuulette, ei ollut ihan täysin tyytyväinen kuitenkaan Jussi Raskun esityksiin. Hän sanoi, että hän takaa, että Ruotsissa nähdään sitten vähän vastaavanlainen tilanne, mutta silloin on kunti toisinpäin, eli myös Kultar ei todellakaan ollut tyytyväinen tähän tilanteeseen. Se oli tosi hyvä. Eikä ole Hansen turhaa kolminkertainen Euroopan mestari, sen osoitti jälleen kerran tämä kisa. Ei nuo mestaruudet ole ihan vahingossa tulleet, kyllä hän on ammattimies ja kova vauhti on matkalla tälläkin kaudella kohti 4. titteliä. Kukaan ei oikein näe tuota lähtöpaloa, hän on ison metrosiiven takana ja näinhän
haluaisin myöskin vähän siirtää paikkaa. Katsotaan mitä tuomaristo päättää. Hyvin hyvä kisalle menemään hienosti, niin eikä siinä eikä muuta kummittunut mitään, se oli
tommosia on varmaan viisinkertaiselle Euroopan mestarille käynyt tuhansia tässä vuosien varrella, ettei toi sen kummempi juttu ollut. Käsi vähän palaamalla. Oh. Mitä sä ajattelit, kun ukko hyppäs keskelle tiestä? No ei mitään, mä viisin sen verran hyvä jätkä kuitenkin, ettei viisi yliä. Niin joo. Hyvä, näin siis Pekka Rantanen ja kerto kommentit ja ei tuo Pekka taas niin kauhean shokeeratulta tuntunut. Tässä taitaa kaikki muut olla vähän enemmän shokissa kuin Pekka. Ja järjestys miehiä, jos saadaan tänne vähän apuun tähän varikolle. Tässä on pieni semmonen ruuhka poikainen, niin saadaan nämä ihmiset tästä oikeille paikoille. Saa vaan miten tää eteen. Joo, meillä on... Uusitaan lähtö, sanoo Mahosen Jarmo, joka käveli saman tien tästä ohi. Eli lähtö uusitaan ja kohta on jälleen homma käynti. Joo, tämmönen aavistus mullakin on. Tuomarit oli kokoontuneet ja eivät ole kyllä vielä tulleet tänne ylös, mutta ilmeisesti juuri nousevat hetken kuluttua rappuja ylös ja sen jälkeen otetaan lähtö uusi. Mut voisimme olettaa, että Skankke ei sattuneesta syystä osallistu tähän lähtöön. Ei osallistu. Niin mä koulutin. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mäkin on pitänyt, että se on ollut mukava kaveri ja niin me varmaan kaikki pidetään, mutta se on niin kuuma Kalle, että tossa hommat meni ihan sekapääksi. Edelleenkin mä voisin sitä mieltä, että hän muuten on erittäin mukava kaveri. Ja niin kuin tänäänkin Timpan haastattelussa, niin nehän on olleet ihan mukavia lausuntoja, että harmittava takaisku, että näin ystävällinen kaveri teki tommoset tempun. Milasi muiden ajon ja ennen kaikkea Pekka Rantasen ajoi ja rikkoi muutaman auton siinä mennessään. Ja aiheutti sydämen tykytyksiä meille kaikille, koska ei me olla niin raakoja kuin serbit tai kroatit tai usbeskit tai laiset, jotka ampuu toisiaan. Ja me sentään haluta ketään tappaa vielä. Mut jos tänne nyt kovin monta Venäjän mafiaa tulee, niin voi olla, että joutuu aina... All the A-final drivers, please be ready and get ready. We will make a new start in 5 minutes. So the jury has made the decision that all the drivers except Martin Skanke. Ja varmasti yleisö ymmärtää tämän, että kilpailujärjestäjät eivät tässä tätä hommaa ole tahallaan venyttäneet. Ja onneksi aurinkokin paistaa ja ilta on muutenkin mukava, niin ei... Autourheiluliitolle siitä, mitä täällä tapahtui. Ja mahdollisesti myöskin filmipätkä tuosta tilanteesta. Ja se menee myöskin FISAan ja se siellä sitten käsitellään. Ja sen jälkeen vasta selviää, mitä Martin Skankien lisenssille tapahtuu. Mutta kyllä se aika löysässä varmasti tällä hetkellä on. Ja saiko mä Seppo, tuo Mahosen Jarmo kyseli, saiko nauhalle tuon tilanteen? Heilota vaikka kättä, jos sait, niin kun Skankki hyppi tuossa tiellä, sitä nauhasta ollaan nyt kovin kiinnostuneita täällä. Niin, näyttikö Seppo, että sai? No me katsellaan illalla kotona videolta tää, kun meillä jos se kerran Matilaisen Sepposen sai kuviin, niin se on silloin meillä himassa. Mutta nähtiinhän se täältäkin, että tilanne on täysin selvä meille, mutta tietenkin Pisalle ja Norjan liitolle se on pikkuisen ihan selvää. Kun Skanken puhe on varmasti erilaista kuin meidän puheemme siinä vaiheessa. No pääasi, että miehet jäi henkiin ja jos hän olisi kuollut tuolla auton alla, niin ei se olisi ollut mikään etu koko autourheilulle. Kukaan ennen kaikkea paha juttu, siitä olisi tullut isot tarinat taas, kun oli yksi moottoriurheilussa, vaikka ei ole pitkään aikaan kuollut yhtään enää. Onko me Naasissa kuollut ei? Mä en tiedä mitä se on. Niin, Intissä on kuollut. Voi harmi. Noniin, ja taas lähdetään.
unohdetaan sit Martin ja otetaan sieltä nämä muut kaverit tähän näin ja edelleen toivotaan. No, toivottavasti yhtä jännittävää on nytkin odotettavissa. Kyllä siellä Rantasen Pekalla ja Kollomilla on varmasti välien selvittelyä edelleenkin. Ja hyvän vastuksen antaa myöskin numero 11 Pat Doran, joka voitti B-finaaliin ja nousi sitä kautta A-finaaliin. Ja edelleen 6 kierrosta on jäljellä. Siellä Kristoffersson auto on vähän työnälään eteen taakse. Hän hakee paremman paikan, näkee varmemmin tuon punaisen ja vihreän valon sieltä. Ei Kolumbin auto takas spoilerin testa sitä näkemistä. Viimeinen kierros ja kolon pitää edelleenkin autopaikkaa ja odottamassa täällä täydellisesti 20 euroa.
meidän kurjatehoisten autojen mukana. Se on sen verran raskaa, mutta ja Pandoran Pekka Rantanen. Ja puolustia on prosenttiaikaa liian päässyt sen jälkeen. Sen jälkeen jaetaan palkinnot, että yleisö ainakin osa teistä varmaan jää tänne seuraamaan palkintojen jakoa. Se on viimeinen.